No tämä oli mulle eka fasilitointikokemus ja kyllä niin kuin ylitti, en sitä voi etukäteen tietää mitä se on, mutta ylitti kyllä odotukset, että sain niin paljon omia uutta ajateltavaa ja kaikkea ihan ammatillisesti. Ja se, että sä elät sen niin kuin siinä fasilitoidessa läpi, eikä ne välttämättä ne vuorosanat, mitä on suunniteltu, niin sovikkaan siihen tilanteeseen. Mutta en olisi ikinä uskonut, että näin paljon voi itse saada tällaisessa tehtävässä. Että oli kyllä huikea kokemus. Kiitos.